Siellä sitten toiseen laittosuoritukseen pankin ristiin. Nyt siellä auto suorittuu jo selkeästi. Eli tämä veto ikävä kyllä Ossilta ei tule tuottamaan toivottua pistemäärää. Eli Ossilla jäi varmasti tuli ensimmäinen ehdoveto jäi sitten. Antoi nyt paremman pisteen, minkä verran Ossin vaikka löytää sitten toppalaisen kaapin. Hyvissä ajoin lähtee auto poikittain. Polkukirjippuot löytyy. Siinä tullaan komealla kulmalla ja ampua löytyy. Tossa kirjippuotus laivan kohdilleen. Lyöntää jälkimmäinen. Sieltä lähtee vähän hiekkoja, niin tosta ikään kuin tuomarit ottaa 3 pisteen miinukseen, eli tosiaan siellä eli siellä kaikki mitä missalikohde huolta lähdetään pyöttämään ja vähän joutuu niinkin pumppailemaan tosta, että saa vauhdit hidastumaan. Kulma ja sanumailla on varsin sopiva ja osuu ajoinnetkin nappiin, eli tässä on varmasti huomenna sitten hienoa pisteitä. Teillä sitten tuolla Sanomalalla kokeillaan tulokassarjassa Ismorajoja. Tässä on toinen lämmittelijä. Voisi väittää, että renkaat tuossa kohtaa ovat kohtuun lämpimät, kun katsoo savun määrää. Eli Tapio Murtala Nissan Skylinein kanssa. Tapiolla teidän konepeliä on kädilläkin LS2 600 vai vääntäjätte vieläkin enemmän. Eli varmasti riittää kumien savusta teille. Kolmantena tässä ryhmässä numero 935 ajava EFV Kristiilin Jussi Nurpe Nissan Skylinein kanssa. Tämän ryhmän viimeisenä katsiva 57 numerolla on Dennis Ekko. Siellä komeesti Mersun peliä oleva kasikone lähtee julisemaan ja siellä nyt tullaan hyvää sisälinjaa. Pikkasen ajoissa käy tuossa gripinpointtia ennen tuolla sisälinjassa jälkimmäinen, mutta todella hienoa ajolinjaa. Katsotaan riittääkö